ratiritiralla tuli talviha, eikö se oli väärä laho. Vettä sataa ropiisee. Pilipilipom. Vaan miten se meni. Yöllä turraattanut vähän bateeria täällä. Eto nyt. Nyt te saa jeskellä. Miten mulla on? Ei oo virtoja vinssissä. Voi ihan sanoa, että minä en oo muistanut päälle laittaa. Nyt pitäis olla. Totta ne inuhyönteiset on nyt liikekannalla. Nyt on täällä. Niin se pitää vielä se boksi käydä perkele. Hoikaa, et hengästy. Hengästyhän tässä jo. Täällä tuo vaaka näyttää. Päivän vinkki, tarkista riipukkeen välys. 5-7 milliä kesän aikana, ei riitä. Ei riitä, jos on viileä aamu. Mitä se näyttää tuon vaakana? No perkele, se oli justiinsa satana tuo kuitukuorma edettä, no tein. Ylikuormaa piippaa, vaikka ei oo puita kapullaakaan kyyvissä. Katsotaan mitä ne vaan painaa. Pikkusen on semmonen työläs. Melko lailla pitää kääntää tää. Talavellisia puita, niin ne kipannut tuo pino. Tiistai aamua sitä eletään, kello on. Eikö 4? 4:00, eikö 5? Se on mulla väärässä tuossa tuon kello, se on vielä talviaja. Viis, mitäkö tuo muuttaako se aina? Asetukset, päivä, se aika, tunti. Mennäkö se noin ihan vaan kun menneellekin? Saavi tuosta kahtoo mitä se tiukku reppi. Oikaa. Tuleekohan kyytiin asti tuo koivutus. Tuleehan jos minä nostan sen. Siellä joku muukin on poikittanut.
Oi, että vielä 2 päivää töitä ja sitten... Sitten on se semesteri ja lomaa pari viikkoa. Ainakin jos ei sitten tarvitse pitempään pitää. Toivottavasti saa. Pääsee tästä oravan pyörästä eroon. Lähtee reissumpia, alahärmejä ja sitten tuonne taas Kaalismaan suunnalle tietenkin mennä tietenkin joksikin aikka. Mitä en oo suunnitellut, enkä suunnittele, enkä luppaa kellekään mitta. Enkä tuu kyllä, jos nyt olen varauksia laittelemaan, että tuutko käymään viestillä, niin en tule käymään. Tulen käymään, jos tulee. En ala kesälomaa pillaamaan sillä, että pitää kiirehtiä paikasta tois. Täällä saa ihan kun täällä oravan pyörässä. Mennä aikataulun mukaan. Mitä kerkkiä ja mitä ei kerkkiä. No. Joku tohtinut oikein tuohon reunalle. No reunallahan minä kyllä tässä oon, mutta ei niin kuin enempää saa tohtinut aijaa. Tiennyt kuin se on pehemyttu. Pehemyttu tienlaita on. Joo, källivareen reissuhan se on eteessä. Minä kävin eilen aamunakin källivareessa. Vielä jäi pätkä tuonne, että ne nousee kaikki nuori suuttu. Ei kun sehän oli perkele pysty. Maassa kiinnittu. Niin se, mistä äsken lähti se lattu. Kuin maatointa lähtee näitä kuusen oksia. Yltääkö ne nuo tuolta ottaa? Yltäähän ne. Otetaan vaan jotenkin kiinni niistä, että ne tulee kaikki siltä kerran. Mä eilen tuosta otin vaan. Jäi niin hankalasti auto, niin ei yltänyt noita pohjapuita ottamaan tuosta. Niin ne jäi nyt tuonne. Nyt minä joutuu niin joka tapauksessa siirtämään, niin minä sen nyt säästin tälle kuormalle se siirtämis.
No. Eilen käti Audiakin katsastuksessa. Niin. Eikä se katsastusinssi aukasi halliin molemmista päästä ovet. Ajaa nyt mallin läpi, ettei ole kylällä puhumaan, että taas ollaan vaan. Sovittu tämä katsastushomma. Ei mistään ollut huomauttamista. Kerran minä tietin vaihelaatikko ongelmia, mutta kai se säällistä päästä. Sanoin itse, että katsastusmies, että hän ei oikein dikkaa uusista autosta ja ymmärrän täysin. Katsastusmies, jonka pitäisi olla perillä autosta, niin ei varmaan laita nykyauto. Ihan pikku kummas. En ainakaan minä laita. No, miten se noin muljahti pohjittain? Ainakin 100 astetta kääntyi vinnon nukuun. Ja joku on keväällä sanonut, että asteluut on hukassa. No ei niitä tuttuussa niin alkaa ajattelemaan, että onko se 10 vai 15 senttiä ja astetta vinossa joku asia. Kun se on helpon, kun se sanoo, että onko se... Se on joko suorassa 145 asteen tai 90 asteen kuumassa. Ja jos se sanoo, että 45 astetta, niin silloin se on todennäköisesti se on 0 ja 45 asteen välissä. Ja jos 90 astetta on 45 ja 90 asteen välissä. Ei kannata kaikilla tieteilijällä niin äärtsoppaa laittaa nennään kovin hirveästi näiden takia, että nämä tulee vaan sillä niin spontaanisti aina täällä sanomisen. No. Voi hyvä ottaa tuo loppupätkä, kun se on tasalla. Tähän nyt on tyhjä alkaa mitään megakoloa kaivelemaan, kun se ei kuitenkaan ole 38 tonnia paino. Kuormapaino. Lähteekö kaikki kerralla? Te otettiin niin iso, että sinne yksi jää pitää. Onhan se joku kanto tietenkin. Ei ole ihme, kun ei ollut yhtä kantoa. Tämä on kyllä vähän tosi nippaan laittanut. Ei tämä onnistu mitenkään tämä kourallisen laatti, kun tämä oli mulla näin tänne jo tämä ahto. Perkele, mulla oli siinä edelliselle videolle, missä laitan niitä pesuhommaa oli. Mulla piti skipata se, mulla loppu ideat kesken, kun mulla oli yksi tukin lastaa.
homma oli siinä, vaan siinä ei ollut perkele ääni. En ymmärrä, miten ei ollut ääniä tullut. Hyvä, hyvä tukilastas video on ollut. Pitää katsoa, miten minä selleen yhtään en muista, että mitä puhuu sinne, niin vaikea alaa katsoa. Yli puhumaan. Siellähän on se vakion nipun päällis Haarikainen. Haarikainen on siinä. Kaatusko se tuu sillä, että se menee kaatuu? Saattaa olla, että siinä on sitten perää oli tarkoitus mulla, niin että vielä laittaa ulkokuvauksella niin havukuorman keräily ja sitten ne kuusitukit, mitä oli siinä puhetta siinä videolla. Niistä niihin ei ole muuta kuin ulkoääni vaan, että se kuuluu naturellinen, niin kuin, miltä se kuulostaa ulkoa, kun kuorma tehdään. Tulee se, mun niistä ei kukaan tykkää ainakin katsoa tuolla muiden videota, missä ei ole puhetta, niin aika ristiriitaisia mielipiteitä on. Jos ei puhuta tätä pelkkää lastaamista. Pitää ottaa se riski. Tää kato näiden pujen jälkeen jo perruttettu. Mahtaneet. Eikö saattaneet ehkä tosta urkki? UKK. UKK hommana tekee. Paino kun ne siitä ne menee tolovan tasalle, kun se on. Källivareissa niin ahasta se kulukee. Toista päästä kun lyöt, niin se toista päästä pomppaa. Aika epävakkainen on tämä kelipolitiikka. Eilettään kuuntelin tuossa mitä minä kuuntelin kanaa Yle Oulua tuolta nettiradiosta. Siinä kuuluu uutisia, sanoo, että jossain paikka 20 milliä tunnissa vettä satoa. Mutta ne on kato jo palli. Jopa 20 milliä. Mä voin sanoa, että maahan asti tullut vesi. Lähtisikö ne siitä sillä siististi, että ne ei kaikki lähde nolatukset tuolta matkaan. Ärsyttää niitä repiä sitten. No niin.
siellä piti lähteä tukkia ajaa. Niin oli löytynyt vielä joku lanssi, missä oli 3-4 kuormaa, kun sillä oli tukki. Ei ollut muistettu sanoa niistä. Onneksi saha on vielä auki, niin tämän viikon kuitenkin lajittelee, että pystyy viemään. Vieläkö saapii keskeltä kiinni tällä yhden kourallisen, ettei tarvitse tuota lakka päästä repi. Sieltä lähtee kaikki mahdollinen matka. Eipä se haeta energiaksi enemmän. Herkele, minä leikkelin pärjää, eikö sunnuntaina sitä nurmikkaa, niin. Muutaman kierroksen ajan pihaa ympäri ja minä tannut saatana, että haisee ne palaan. Miten voi minä palaneelle haastaa tämä kone? Minä rupesin kahtelemaan ja konepellin tempasin pystyn, niin perkele pääskynen oli tehnyt pesää sinne moottorin etupuolelle. Siellä oli pääskysen pesää, ei sinne munia ollut eikä mitään. Että voipiko se olla, kun minä toissa viikon loppuna viimeksi leikkasin, niin kerkiähän se vissiin tehdä reilussa viikossa, niin pesään pääskynenkin. Pesään piti ottaa pois, kun hän alkoi kytemään siellä. Ihan ruutikuivia heiniä on. Mä tein niitä vissiin saa tai eihän ne tuommoinen oikein, että ne tekee pakkahan pois ottaa. Sehän perkelissä tuli tulleen vielä koko kartanolla. Minä nykäsin sen helvettiin. Minä pesin tuolla vesiletkulla sitten, kun se kytii siinä pikkuhiljaa, niin. Vesiletkulla puuhtelin pois sen sieltä, kun mä en tiedä mitä kaikkea tauteja sitä vielä saapi. Mistähän kohdasta minä noita väännä, että ne tulee lähemmäs? Tulisikö nyt minä täältä päästä vähän? Tämä menee tämä haapa poikki. Jaksaako se noita kaikkia nostaa, kun siinä on niin mahdoton noita puita? On se niin pitkä vipuvarsi, että ei maha jaksa. Otetaan kahdessa osassa sitten. No, menkää nyt sinne, tai menkää kun menee nyt sinne alle. No. Joo, niin semmonen oli. Minä kahtelin, päätä pyörittelin. Minä ajattelin, niin kun se rupesi naapuri tämmöisellä näin kuivalla kelillä, niin roskia polttamaan.
Ei varmaan olisi pitkästi enää tarvinnut ajia, niin se olisi syttynyt ihan ilmiliekkeihin se pesää sille. Se on melko kuumana käypi tuon leikkurin konepellin alla. Minä tuonne jone on paikkaan pesään keksin. Tai pesään paikan keksin. Se oli viime kesänä, ne ei ollut haitalla. Pääskyset, mutta sitä edellisenä kesänä oli. Ne oli pirtin ikkunan yläpuolelle sinne räystää sen tehneet pesäjä. En niin ajatellut niitä, sen mä tullut siinä pahan olokkaan. Saatana kun ne poikaset kuoriutu, niin. Ei tarvinnut mennä, kun ikkunan taakse menit seisomaan. Kävit vaikka kahtomassa tuosta pirtin ikkunasta ulos. Niin välittömästi siinä menee se sähkölinja siinä takapihalla. Välittömästi sieltä sähkölinjalta, niin olisiko se mutsi ollut siinä, niin saman tien ampui kuule ikkunaa kohti. Se tuli ohjus sieltä. Aivan kurvasi ihan ikkunan eestä siitä. Ja vasta ne hullukset tuli, kun menit aukaisemaan ikkunan, että tuulettaa kämppä. Siinä ensinnäkäs sinne pystynyt niin kuin ikkunalla, niin perkele, se tuli taas painettua tuo virta pois. Niin, ei pystynyt yhtä sinne ikkunan raossa olemaan. Niin. Saatikaan kävellä takapihalle. Ruohon leikkuri kävin pelastamassa sieltä, se oli justiinsa siinä melkein niin alla. Sen kävin pelastamassa ja piin tallissa sitten. Heinäkuun ajan. Tänne kuoriutuu ne penskat sieltä. Lähtee mäkeen, niin Ei se, jos sitä ruohonleikkuria kun menit starttaamaan, niin ei ne saman tien ampu. Ne ihan kuule tuosta korvan vierestä suhahti. Minä vittu henkikatun, minkä takia lähtee. Joo, semmonen operation. Oli se nurmikon leikku. Missä täällä on seuraavat puut? Oliko täällä enää? Muistinko minä väärin? On ihan täällä niitä kaatuneita pinoja lisääkin. Tai ne kaatunut on, mutta ne on luistanut sille. Sen verran nitkahtaneet, että ne on liukunut. Eikö se nostanut niitä jousia, saatana? Painanko? Enkä minä paina nyt nappia. Kahtoo tuota pinnaa. Hyi, kun on pystyssä. Tuo on justiinsa se 45 astetta. Minos. Kallistun. Ne ei vissiin onnistunut mulla se jousen nostaa. Pallaa tuon merkkivalokin. Eikö oli jäänyt yllällä ratana? Eikö se mukaan kerran nostu? Tässä alkaa perkele muuten direktiivipäiviä, helvetti istuu.
direktiivipäiviäkin. Milloin se meni edes vanhaksi? Oliko se 9? Missä on se koko kortti edes tallessa? Kauhia kuu. 10.9. 2 kuukautta aikaa. Kävisikö enää ollenkaan? Kävisikö enää ollenkaan? Nyt ainakin tällä hetkellä tuntuu, että ei niinkö hoksit. Ei niinkö nappaa. Katsotaan, menikö ne virrat päälle. Meni ihan ne. Oho. Vieläkö joutuu yhdestä pinosta ottamaan? Onneko majakkaa vielä pyörimässä, niin kylän äijä sattuu tuota uteliaisuutta ajaamaan. Mitä ne tällä touhuu? Direktiivipäivät, joo. Joo, vaikka se 5 vuoden välein on, niin se on liian usein. Liian usein. Lomalla en niitä ainakaan käytä, kyllä minä itse. Tänne pitää työpäivinä käydä. Työpäivinä käydä, joo. En ole kyllä kysynyt. Kai ne on palaakaan. Eikä ne ole palaakallisia päiviä. Palkkapäivi. Mä muistan silloin. Ja selvitinkö minä jollain videolla siitä, kun minä ekaa kertaa kävin silloin niitä. Eikö nyt edellistä kurssia käy? Tätä direktiivipäiviä kävin. Siellä mua sankarini aijaissa oli webbikamera päälle. Äkkiä, meneekö lyhyen sen loppu tuota se homma, kun se kurssi, mikähän kurssi se oli, en muista, oli mikä oli. Sanotaan, että siellä aijassa olla kurssi, että nyt välittömästi tuota auto seisi. Tähän tulee pihalle lähtökurssilta. Tää ainakin jossain niissä meme-videossa on, että kun istutaan, niin pannaan oman naaman kuvaa tuota puhelimen teline, pannaan kamera eteen vaan ja siihen pannaan vähän niitä elävää kuvaa, tai vaan silmät räpsyy ja muuta. Ja siellä ei enää mene netissä tuolla netissä, kun tekee, kun virittelee läppärin vaan laittaa sopivasti, niin tämän pystyy televisiota kahtomaan koko ajan. Mikin laittaa pois päältä, että ei isot lähetykset kuulu televisiosta.
varmaan siitä tuli. Heijari. Heijari kourallinen, niin saadaan puut suoraan. Ne on semmoinen nihkeet, että kun ne 10 sentin päässä toisistaan puut, niin ne tarttuu jo kiinni silloin toisistaan. Vasen käsi se on semmonen vähän semmonen niinku tunnot. No helvetin niin saatana jääkkä tuo ohja, se on versussa. Niinkö se otti Sakemannella VV2 hermo, että ne vieläkin ihmisiä kiduttaa ja rakentaa mersuja puutavaraa aattoksi. Kostavat tänä päivänäkin. Kyllä ainakin tässä on tässä koirankopissa, niin koirankoppimallissa, niin eli tällä pikkukopilla olevan. Voi sanoa, että työergonomia on niinku nolla. Verrataan muihin vehkeisiin. Jopa Volvossakin on parempi ajoasento kuin tässä. Tai saapii paremman ajoaseman, sen verran minä olen kokeillut kuitenkin Volvon penkkiä, että olen käynyt istumassa siinä, että saa säijellys, että minkälaiseksi saapii. Nyt tässä on uusistahan saapia jonkunlainen ajoasen. Mutta kunkku V8 verrattuna niin kaukana, vielä on kaksi valovuutta ainakin jäljessä. No. Mitenhän tuo onnistui tuommoisen oksan härpäkkeen kanssa tämä touhu nyt tässä jäänyt tuonne päällimmäiseksi. Ei kehtäisi alkaa maahan laskemaan. Nyt se varmaan tarjoittaa jo metrin sivussa tuolla. Muu on vimpa. No, nyt lähtis. Saanko me siihen mistä tuota? No. Tosi ärsyttää toi, kun ne on pystyssä nuo puut, niin se kouralle, joka ei mene kiinni, ne lähtee nuo päällimmäiset sitten valuumaan. No toiselle puolelle tuommoinen. Jinkkipu, K18-pu. Aamulla kahvia keitin tuossa, niin hoksimme, että perkeleissä viime viikolla tuli mehtätransukit tuota
postiluottava, ei muistanut pyhän aikana selata sitä kahtotaan, kun ketkä samat tuota siellä on haastattelussa nyt tässä numerossa. Melkein joutaa perua sekin lehti. Ei nykyään enää, niin ei niinkö... Ei oo oikein semmoista alan lehtiä, mitä jaksaa niinkö lukkeen ja innostaa lukkeen. En tiedä mikä niissä alakaan tökkimään. Kaista ennen oli jotta mielenkiintoisempaa luetua. Nykyään tahtoo olla ne samat tuota. Tuo joka lehdessä esillä. Tuon puun alla, kun ne kaikki oli sääsket tänä aamuna nukkumassa, kun semmoinen parvi pölähti tuohon. Vielä sitä joutuu perkele tuolta yhdestä pinosta ottamaan. Tämä johtaja kohta pölläyttää ohi, ei se vielä lähtenyt, kun minä lähdin, mutta se, minä luulen, että se saavi tuolta sille aikaisemmin tuolla oli, niin yksi pino oli. Mä luulen, että sen saapi sieltä, niin minä tulin tänne keulille tekemään, niin ei tarvi siirellä. Siirellä, jos tekee ne saman myyjän puita, niin ei tarvi alkaa enää erittelemään. No mikä siinä on, että se ei. Ja sen saapi olla siihen, ei kannata alkaa paria puuta enää asettelemaan ja kääntelemään ja vääntelemään. Oho, eikö se mukaan niin alas mennyt se kaara? Ei kuulu rutiinat. Hyvää puuta. Olis täällä pohjalla nyt nämä ainakin näyttää suoria ja tyvi voittosta. Onko vinoossa tuo? Oh, ennemmin näytän näitä suoria lastaa vinosta pinosta, kuin se, että suorasta pinosta, niin semmosia kaaheita vänkkäneitä. Eilen tämän lastasin just sitä tuolta aikaisemmin otin tuolta samalta suoralta. Niin ne oli niinku suorassa ne vinot, ettei vinksattanut mihinkään. Sun tavallinen niin saatanan mutkasi. Niin tuntui niinkö lottovoito saanut, kun näille puille tuli, vaikka ne oli kaatuneita ja oli suoria puita.
Saa nähdä, kerkeekö tulla ne kamppeet sieltä ennen kuin minä lähden lomille. Kerkeenkö minä niitä postittaa ennen kuin lähden reissun päälle. Sitten ne kyllä venyy toista viikkoa niin lähettäminen. Sitten ne vasta kyllä alkaa oikeat kesäkelitkin heinäkuun puolessa väliin. Mahtaa samanlainen 38,5 kuorma tulla kuin eilettä. Vähän näytöstää siltä, että painan politiikka. Vanha kunnon kuuko, reilu 60. Vanhan tien ajan aikoja. Vielä kun elämä oli edessä, olisi pystynyt valitsemaan jotain muuta kuin puun ajamisen. Nuori ja komea nykyään, ei, no juuri se jahvoki olla, ei paljon muuta. No, mitä sieltä nousee kaikkea matkasta? Puoli Norrbottenia oli lähdössä tuon kohdallisen matkassa. No. No koettakaa nyt johonkin tähän aseen. Miksi tämä koivu vaan on voinut kasvaa niin suoraan samalla lailla kuin joku mänty ja kuusi? Tää. Oi luoja. Kerro minulle. Mikä siinä on taakattuna, mitä nyt näin tehdä mutkaiseksi ja hankalaksi puutavaralajiksi.
kelekkaihin alkaa laittamaan melkein myynti. Tyhjästä. Tyhjästä seisottaa sillä tallissa. Keksii ottaa muuta niillekin rahalla. Vähän nyt rahat mitä niin menneet laavessa. Rakentamaan vaikka musiikkivehkeä, että rakentaa kotiin vaan auto. Kunnon äänen toista. Vielä sitä joutui siirtämään kolmososa nipullisen takia. Siellä ne vasta oli kallella nopo. Ne oli ainakin 50 astetta oli siellä kallella. Saatko sen tämän vielä tänne joten, että se ei jää törsettävän pystyyn tuonne väliin, jos minä saan sen puotettua. Tässä aika kivasti mennä. Kivasti mennä. Tämä töppöset sisään. Oi. No. Tuosta tuli tuosta nosturihytästä kun uusko, mitään muuta kuin ilmaletkulla puhalsin ne pölyt pois. Nyt se on pumpun kuvatus. Tuu virtoja katkaistu. Kun se on tässä samassa valikossa, se on tuosta alavalikosta vaihdetaan, tuossa on kattovalojen ja sitten nosturin virta on tuossa, niin se mulla jäi nosturin virta valikko auki tuohon, niin minä automaattisesti vaan pumppu oli sammuttamassa, kun se on tuossa samassa kohtaa tuo pumppu. Sillä se joskus katkaisee tuon virran. Ei se näin nyt haittaa mitään, kun tuota suvikeli on, mutta tuota talvella kun web... Oho. Vepaasta on. Perkele, sinne oli joku pätkä tippunut tuonne tielle tuon käytävä ottamassa. Pois! Minä ottaa mitään sen hyppään. Mennään, olisiko se täältä lyhyempi matka? Lyhyempi matka kävellä. Voi kauhean mikä jytikkä tippu. Metsää sille tielle. Tätä on. Pois jos sinä sattuu joku hurja kulkema. Rooskella miskehi on paikalla. On sitä öttiä. Voi helema pelti. No. Täällä on vähän preidaris tälle. Tilaavemman näköinen. Voi kauheeta. No pitäisikö se
alkaa kerran tekemään kuormaa, niin silloin kun on vielä virtaa ja tuota VVV-käärä on niinkö tuota minimissään, niin silloin noita alkaa tuota ronkkimaan ja urkkimaan ja korkkimaan. Nyt kun on jo 2,5 nippua on taistellut kyytiin, niin melko tiukka paikka alkaa tuota. Melko tiukka paikka alkaa tuota selvittelemään kyytiin. Ja panna ulos tätä tien puolimmasta koeppen. Tahtoo olla tänne tätä ihmiset arkaalien lähtee se niinkö yrittämäänkaan ohi, kun tukijalka on tuossa levällä. Sitä karttaa ne pelejä, että se käy kimppu. Ja silmissä meinasi sumentua, kun kahtoi tuota pinoa. No. No joo, meni. Mennään joku ötökki. Ei asettunut niinkö ei mitenkään. Melko vankan näköinen haapa on. Taattaa olla niin kuiva, että ei maha hakkurissa paljon kierrokset laskeekko toru. Rumpuun työntä. Takahalaita jää irti tolopasta. Hyy. Nyt ei jää. No. Nyt alkaa eläimiä olla. Omiksi tarpeeksi. Sille alla muuten se yksi puu, eihän se jäänyt. Ei jäänyt törsettä. Kopelkoa pannu tuosta.
samaan suuntaan molemmat. Oho. Oho. No siihen jäi tommonen oksan tynkä justiinsa taivasta kohti. Meni kyllä tuossa se vähän matalle. Nyt se meni matalemmaksi. Haavi pysyy. Mä tästä kuitenkin tullut. Mitä sitä tuli? 183 ajomatka. Tää käyväinen keikka niitä tukkia hakemassa, jos niitä vielä on, että niitä ei kerennyt aija kukka. Nuo ei passaa tuu minun käyttöön, nyt nuo passaa. Oho. Joo, jos jollain kanavan seuraajista niin on kelekan tarvista, niin mulla ei ottaa se bolle siitä bolle tallista pois. Voi jankahtaa semmonen sopuhinta. Sopu kesähinta. Nyt tänne kannattaa ostaa, kun ruunun kurssi on olematon. On sama auto suomalaista liikenteessä täällä nyt, kun eilen niin ajoin, niin joka toinen auto melkein on, niin suomalainen, kyllä niin lähtee heti tänne, kun kurssi on huono. Kyllä huomaa sen kulukijamäärä. Ennen kuin laitan julkiseen myyntiin sen. Tai kahta laitan minä vähän syksymmälle sen, että kun alkaa jo vähän niin kuin haiskahtamaan kelekkahommille kelit, niin silloinhan se tietenkin hinta olisi pilivissä. Jos jollain kiinnostaa tai joka tietää, joka tarvii kelekkaa, niin YV ja AV. Tulee mahaan. Metsämanikan videota pari viikkoa on tullut katsottua yhtä varmaan. Oho, nyt se jätö väläkyttäjää päälle. Se on jännä, miten se toi YouTubekin, niin noita tilauksia kun on, niin ei ainakaan mulla, niin ei näy niinkö
Siis näkyy tietenkin välillä, mutta ei niinku joka päivä näe sen, mutta ei tietenkin niinku joku metsämanikyy, joka tekee 15 videoa päivässä sinne, mutta tota, nehän näkyy siellä, mutta semmoista, jotka tekee videon tai 2 viikossa, niin se on jännä, että se ei sinne etusivulle näy tuota ilmoituksissa, että se on, on tullut tuota uutta raina. En tiedä, mistä se johtuu. Joskus pitää sitten ihan niin kuin kirjoittamalla kirjoittaa, onko hänelle tullut uutta. Täälläkin on joku. Jaa, se on. Ja irtonaan. Irtonainen, irtosuhde. Hyi kaikkea, joka tuli kaikkea tuhmaa mieleen. Vanhan tien aikaa. Villissä nuoruudessa. No, kylläpä ei. Kylläpä ei os on. No. Lopultakin pääsee niinku on the road. Hui. No niin, siitä. Elukat mehtää. Ei muuta kuin miljoona källivareja kohti. Oi vittu, mitä teki. Teko vitu ehjään perseessä. Rotsi pois. Menoksi. Menoksi sanoo lennoksi Anni. Anni ja Lennoks. Aha, mitä täällä on? Mitä täällä on tapahtunut? Semmosta. Mä lähden työnnättelemään. Ollaanpa iänessä.